On niin varmaan, että mun tee tämän näin. Mut sitten tämmöstä tänne puhaltaa. Vee vinkuun. Sitten pääasia on. Se on kahvia ja flooraa. Sitä levitän leivän päälle. Sitä paljon viurapaukkosipuli, tuore juusto. Tämä on tosi hyvää. Mikä on teidän lemppari kaavin kanssa? Kertokaa tonne noin. Tämä on hyvä. Tämä on näyttää, kun kesän mennessä 500 tilaajaa. Toivoisin sitä. Nähdään taas. Moi.